vedetään hommia aamusta iltaa. Työjohtaja ei laadusta piittaa. Mikko ei oo liian tiikis. Perjantai kitataan firman piikki. Hei, laina auto. No, blokkaan, mutta hei, heitä keskusta. Hei, teillä on takapenkki. Takapenkki on tyhjä. Aistapa vittu sitten. Onko saksalaista olutta? Ja maistuu. Puhalappa tuohon. No kerran pikkusen, semmonen pitkä puhallus, niin katsotaan paljon oikeesti tulee sitä toista viikkoa tällä tiellä ja onko täällä joku juoksukilpa. Tässä on aina joku taputtamassa. Elää vittuille, mitä vittu. Se vittuilu loppuu. No hei! No, kyytiä tarvis, mutta tuo varmaan onko se kaks paikkana? En mä tiedä mahtuis, että mahtuis. No. Elää vittu. Tuli, mutta kestääkö sulla tuo jousi? Tuohan on ihan saatana hepponen, varmaankin. Turpa kiinni! Kato minun veli, Jaska. Se on velkaa 4 000, niin pitikö auttaa? Ajappa vähän sivu. Ei vittu! Se otti pyssy! Ai saatana! Nyt Jarkko äkkiä sairaala! Nyt kaasua perkele! Silloin aina pyssy! Kaasu! Vaikka se ois paskassa! Se on murha kun tappaa bakteerit, että onko se niinku laillista? No sinä tulee tyhmä ihminen. No eikö se murha, mutta mun tietäkseni se on laatonta. Niin, mutta jos bakteerin murha? Sinäkin kun, niin, kun säkin pesit kädet, niin sä teet siinä murhaa. Kohta. Haluatko nähdä murhaa? Miten bakteerillakin voi olla niinku tunteet? Haluatko nähdä murhaa? Saatana Mikko Hiltonen vähän pesee käsiä, eli siinä menee 1 000 000 bakteeria. Mietit niilläkin tunteet, Esa, perhe, haluatko nähdä kaikki murhaa? Työpaikat ja kaikki murhat, niin. Ai niin, et sinä näytkö, minä oikeesti kohta pistän päähän sun. Nenä luu aivoi, lyö kerran naamaa sua, saatana. Nyt Esa sitten ottaa puhelimen kätteen ja seniili soittaa poliisit. Mikko uhkailee täällä. Niin, varmaan teki. Esahan on seniili. En muuten tiedä, mitä seniili on, niin ota mä googletan. Viki sanakirja. Olemukseltaan vanha, vanhuuden höperö, vanhuuden henkilö ja idiootti. Okay. Tavuutus se, nii, li. Muinais ranskan ja muiden kielten kautta latinan sen liis, seneks. Käyttää päässään myös paskasta paskeria, jota sanotaan muun muassa lehtipiiviksi. Kaikkia löytyy. Mä haluaisin nähdä sun aivokäyrän, se on varmaan aika mielenkiintoista luettavaa. Siinäkin Veikka menee ylös alas ja varmaan se käyrä piirittää Mikohuolto sen meidän kato logosi. Saatana hieno. Miettikä. Vähän niinku tämmönen, kato. Niinku tuo oskiloskooppikäyrä. Ei, lähetäpä vittuun. Miksi me ollaan tää? Sano Esa alkoholista. Voi vittu. Esa haisee aina semmonen vanahalle viski. Joo, Esa. Aivan hirveä tuohon. Vanha viski. Hei, tiedätkö mikä haisee replassakaan hyppää minun kyytiin? Siellä haisee raha. Ei, vaan raha. Kato, toimitusjohtaja. No hei, saatteko viesti? Saatiin viesti, mutta valitettavasti asia ei koske sitä. Mentäisikö vähän tonne juttelemaan? Hei. Varmaan kato, kun ollaan jo aikaisemminkin vähän niinku mentäis juttelemaan. Niin nyt vois olla Halo. Hetki. Ai nyt heti? Nyt. No minä tuun nopi. No jos se vuottaa, niin ei vittu, se on vesivahinko. Puolta metriä vettä. No palokunta ja poliisi. Poliisi on tässä, mutta palokunta, pumput mukaan, ne immee sen kellarin sieltä, saatana. Niin. Varmaan hukkunut se mummo, perkki. Kanootilla tulee ylös. 3 sekuntia kallaskää puhelin. Joo. 3 sekuntia! Okei. Noniin. Mikä homma? Sitten mennään tuonne sisälle ja jutellaan. Mennään. Tuo haukku muuten toi teidän sihteeri minua. Nostapas kädet ylös, niin tehdään sulle pieni turvallisuus. Vallastus. Mitä helvettiä, römperi? Häh? Ei todennäköisesti ole mitään kunnari hirveästi tulossa tässä. No ei ole kunnareita. Ykköspesäli muuten kerran löi kato. Hei, oli koulujen väliset. No itse asiassa todistetusti, kun eikö sulla joku tytärkin ole? On, mutta kuuntele. Ajattele, hiljaa. Ei kuuntele. Kerran todistetusti, römperi, siihen.
Vai onko se joku adoptio? Ei, kuunnelkaa nyt tämä äkkiä tämä juttu. Ei me nyt kuunnella, me kuunnellaan kutsua silloin osointuja tuolla. Se kato, se lukkari heitti pesäpalo ylös tälle. Sitten minä löin siihen, lähdin juoksee ykköspesäni. Niin se lähti niin hirveellä... Eikö, se lähti niin hirveellä... Mä oon aina sanonut, turpa kiinni nyt, katso, se lähti niin hirveellä kierteellä, että se osuu minua ittiä selkeä. Hei, mikä, minä oon ennenkin ollut täällä, toi on joku kuulusteluhuone. Antero Sipuli, no okei, minä näinkö se Antero Sipuli ammutti. Jaapanilaisia, nehän Sipulille, jotta muljutti siinä jokirannassa sitä, minulla ei ollut kuin se pesäpalomailla, en minä voinut auttaa sitä saatana. No sehän porakaupo poratti 83 metrin peruskallio, timanttiporalla kävi porari. Eikö, nyt meni maalämpö. No kato, minä olen semmoinen isähahmo, esim. Panulle ja Ahdille perkele. Nehän saatana soittaa minut, kun ne on niste ja niillä on vanhemmat kuollut, niin nehän soittaa minulle joulunakin, että saako tulla Mikko istuun polovelle, että kato, niin kuin pukkina pitää, mutta mitä helvettiä, minä mikään joulupukki jossain. Joo, ei sentään mikään Turun pukki. No ei ole mikään helvetti. Turku on muuten minä Suomen persereikä. Se on ihan totta muuten. Vittu. En niinkö sinne päinkään aja, ja jos aja, niin aja ohi. Ja mahdollisimman niinkö kiertää sieltä tuosta rannikon persestä. Saataan Ruotin puoletakin kiertää. Hyi saatana. Kenellä olisi mahdollisesti Nero? Onko ystävissä rikkaita? Että... No Nero. Nerojahan meillä ei ole Virmassa. Meillä on 30 ukkua saatana. Ja ainoa Nero on minä ja Edward ja Esa. Mitäs värinen sun Nero on ollut? Onko se automerkki? Uiluttaminen on pielavella niin. Sille, että otetaan nelikosta kiinni ja tampataan seinää hetki. Tulee vähän järkiinpää. Ja ravistellaan korvista ja yritetään, no ei hapeetta, mutta... Semmosta vähän, kato, korvatillikka. Onko tuttu? Ja sehän sillä pyssyäkin heilotteli sieltä. Juostin vittu ohi siitä sitä luolasta sen satana huppupää ohi. Ai... Kato... Niin. Niin. Aivastutti, siellä on kato hiilipöly. Helvetti, se on niin hieno jakosta, se menee nenäonttelo ja sitten... Mikko, ei se olit sanomassa. Täh, niin, että aivastuttaa, mut joo, minä kerron perkele. Aino oli siellä meidän kanssa ollut ohimassa sitä kulta. No jos se olisi Iivani ollut, niin kyllä se olisi ehkä minulle puhunut siinä. Eihän se, sehän tuli satana minun selän takkaan ja veti ne jaappanilaiset siinä. Eli pidät mahdottomana? No ainakin omasta puolesta. Kannatte vaihtaa, mutta... Takatalon kipsivalu. Hyi saatana, että oli niin toi... tiukka. Pääsekö töihin? Muutako töihin? Mä luulen, että sen verran rikoshistoria löytyy tuota Mikon alalta, että poliisiasemalta ette ikinä tule työskentelemään. Täällä olisi kyllä homma. Ai saatana, niin, mennään vasta noinkin kaapit kattojen sulakkeet. Mutta ei voi mitään, kyllä. Jos ei kiinnosta. Niin. No, ottakaa virolaisia. Hei, mutta ottakaa kiinni se Sipulin tuota... Okei, emme mitään palata. Mikko, kuden kiireet tääl pialla vedel, en bosseja kerkee hiera sen ees kahvihuonees, suivata ei tääl nopea ruiseipä ja eiköhän mennä.